Rangers belgialaisen Royal Antwerpin. Ja PSG ilmoitti, että sunnuntaina Lyonia vastaan pelatussa ottelussa loukkaantunut. Brasilialaistähti Neymar selvisi pelättyä lievemmillä vammoilla. Lyonin Thiago Mendes taklasi Neymaria ja sai teostaan punaisen kortin eli ulosajon. PSG-pelaajan luultiin jo murtaneen nilkkansa, mutta seuran mukaan kyse näyttäisi olevan pehmeäkuusvammasta. Len Kamaran Rangers belgialaisen Royal Antwerpin. Ja PSG ilmoitti, että sunnuntaina Lyonia vastaan pelatussa ottelussa loukkaantunut brasilialaistähti Neymar selvisi pelättyä lievemmillä vammoilla. Lyonin Thiago Mendes taklasi Neymaria ja sai teostaan punaisen kortin eli ulosajon. PSG-pelaajan luultiin jo murtaneen nilkkansa, mutta seuran mukaan kyse näyttäisi olevan pehmeäkuusvammasta. No, se siitä. Joo. Tänään vietetään tosiaan Suomenlahdella historiallista hetkeä. Kirkkonummen punaisen kalpouden majakan valon sytyttämisestä tulee tänään kunneksi tasan 100 vuotta. Ja sinne otetaan tässä tämän seuraavan poliittisen aikana yhteyksiä. Kysytään, että miltä siellä Kirkkonummen edustalla Porkkalan edustalla. Porkkalan majakastakin voi puhua tietysti, niin kuin moni puhuukin. Miltä siellä näyttää? Veikkaan, että ei ole hirveän lämmintä. Niin, veikkaan, että aika harmaa. Virteä harmaa. Ei muuta kuin Radio Suomen sivuja seuraamaan Twitterissä, @radiosuomi. Sieltä löytyy tuoreimmat kuvalliset todisteet tuosta kalpoudesta. No, se siitä. Joo. Tänään vietetään tosiaan Suomenlahdella historiallista hetkeä. Kirkkonummen punaisen kalpouden majakan valon sytyttämisestä tulee tänään kunneksi tasan 100 vuotta. Ja sinne otetaan tässä tämän seuraavan poliittisen aikana yhteyksiä. Kysytään, että miltä siellä Kirkkonummen edustalla Porkkalan majakastakin voi puhua tietysti, niin kuin moni puhuukin. Miltä siellä näyttää? Veikkaan, että ei ole hirveän lämmintä. Niin, veikkaan, että aika harmaa. Virteä harmaa. Ei muuta kuin Radio Suomen sivuja seuraamaan Twitterissä, @radiosuomi. Sieltä löytyy tuoreimmat kuvalliset todisteet tuosta kalpoudesta.